No niin, tervetuloa mukaan toisen tarinan alkuhetkille. Viime kerralla tosiaan päästin toi The House Abandon läpitte ja nyt olisi sitten vuorossa The Lab Conduct. Ei muuta kuin mennään sinne. This is subject 12-19-86-23, new session entry. We have myself, Dr. Alexander Leading, assisted by Dr. Williams, and in the lab itself, our volunteer, Mr. Asian. We have artifact 23 in the chamber, recovered from crash site B. At the moment it appears inert, showing no signs of activity. Mr. Asian, instructions for each stage will come through to your terminal. And we need you to follow them exactly. Now, some of this may be unfamiliar, so always reference the manual on your terminal for guides on calibration and procedure. Once you've calibrated equipment to match our brief, the green light will flash, allowing you to trigger the experiment. One last thing. Ensure that any equipment non-essential to the current experiment is switched off. You cannot proceed until your calibration matches ours. When you're ready, let's bring this back. Okei. Eli manuaalia, eli ohjeita saa ja pitää katsoa sit, kun on siihen tarvetta. Ja laboratoriossa ollaan noissa pienessä. Oikealla oli laitteistoja. Tässä edessä meillä on laitteistoja. Okei, eli M. Mites H? Help. Okei. Paina tapia, kun haluat vaihtaa testipöytien välillä. Sitten hiirellä käytetään tuossa oikealla puolella. Okei. Pitäisikö... Ykkönen. Eli siis... Monitor, set to X-ray. Sitten lataa CC86. Monitor. Eli toi on CC86, se lähti vilkkumaan ja sitten tää. Laitan mä sen oikein. Joo, laitettiin monitori, laitettiin X-raylle, eli X-ray on tuolla oikealla ja sitten... Sen pitäis... Nyt se lataa sitä. Okei. Sitten... TV Input Modes. Joo, sitten ykkönen. Ei, väärä. Sitten kakkonen.
Laser 2 light generaattori. La set wavelength. Eli siis hetkone. Okei. Okay. Toivottavasti se menee tällä. Laser 2 light set wavelength. Eli laser 2 on tossa. Esim. 650, sitten 570. Kun ei vaan muista. Täällä ei oikeastaan sanota tota niin, että eli ensimmäistä on, jos tää pitäis mennä tällä. Eli me ollaan kakkosessa. Laitettiin se kakkonen laser generaattori. Set wavelength. Eli pitäisikö, eli noin täytyy, eli 650 me laitettiin siihen jo. 150, mutta mistä sit pitää painaa, että se jää sinne. Kun ei tohon näe. Power on. Sitten 570. Tää menee tällä noin. Mene. 455, 400. Amplifier set gain. Eli tossa on toi. Tuolla on toi oikealla. Signaaligeneraattori. Ei, siinä on 20. Sitten nelonen. Ensure, että kaikki muut, paitsi kamera ja TV, on päällä. Ei kun pois päältä. Eli siis kamera ja TV. Pitää olla päällä. Niin.
Sync Master. Missä on Sync Master? Tää. Miten mä saan Sync Masterin päälle? Come on! Okei. Okay. Hetkon, nyt täytyy taas miettiä hetken aikaa. If you are ever unsure of what to do, reread the experiment and consult the manual. It will guide you through the operation. Jaha, no luetaan sitten uudestaan. Mistä se tuli? Host. Press the keys. Manuaali. Ei, kun mä en jaattanutkaan muuten sitä kameraa silloin päälle. Tuossa CC86 aikana. Ja nyt laitetaan se. Okei, okay, yes. Awaiting X-ray data. No niin. Mutta mehän ei tota drilliä vielä tarvita. Sync Masteri vilkkuu. Kakkonen. Okay, good work. The X-ray is coming through now. Toimii kyllä ihan vahingossa. Visible damage to the surrounding organic material. No signs of activity either. All output is flatlined. Okay, let's begin. Joo. Mä jo jäi kesken. Jaha, se meni niinku aika tuurilla sitten läpi. Demonstrate the effects. Laser light. Joo. Eli tää on sitten kakka. Koneen, elikkä... No niin, no niin, juu, eli laser kakkonen päälle. Toi. Ja monitori RGB:lle. Sitten 650. No reaction from first stage. Let's try high frequency. Joo. Aha. Elikkä kokeillaan vihreätä laaseria. Eli 510. Tohon noin. Reaction of some sort here, a weak signal. Heikko signaali. Let's keep going. Increase again. Jees, nyt tätä alkaa sujumaan. Joo, joo, joo. No niin, no niin. Nyt sinistä laseria käyttää. Ja se oli 455.